tervetuloa Vaasan Palloseuran Matchday Pressiin. Paikalla päävalmentaja Jussi Nuorella sekä Pedro Justin Jaano. Palloseura kohtaa vieraissa IFK Mariehamnin jalkapallopäivänä 12.6. Jussi, puolet runkosarjasta on nyt pelattu ja ainoastaan tuleva vastus IFK Mariehamn on vielä kohtaamatta. Kuinka omanlaisensa tämä reissu saarelle on ja onko tällä reissulla jotain normaalista poikkeavaa joukkueelle? No ei oikeastaan ihan tutulla kaavalla, mitä ollaan tässä viimeiset pari vuotta tehty, pari viimeistä keikkaa tehty Mariehamnilla, että ihan samalla lailla mennään. Että Turkuun mennään huomenna ja sitten siitä yölaivalla tai iltalaivalla yli niin sanotusti ja päästään nukkuun Mariehamnilla sitten hyvä yö. Ja et ei siinä mitään, että se on ihan hyvin toiminut tässä viime aikoina, että se on ihan... Ei se ole sen pahempi keikka kuin muutkaan. IFK on pelannut pääasiallisesti tuloksellisesti tiukkoja ja tasaisia pelejä. Millaisen joukkueen sä näet näiden tulosten takana? No se on ihan hyvin organisoitu joukkue. Ja tällä hetkellä on nyt ainakin kaikki viime pelit pelannut viiden linjalla, että periaatteessa ihan samanlainen ryhmitys kuin meillä ja todennäköisesti se jatkuu samalla lailla meitä vastaan ja sieltä tulee suorat parit niin sanotusti kentällä ja todennäköisesti tarkoittaa silloin aika paljon kaksinkamppailua ja semmoista tiukkaa vääntöä, että siinä niin kuin peliryhmitykset mätsää toisiin ja siellä on määrätty hyviä yksilöitä tietysti niin kuin joka jengissä ja määrätty kokemusta löytyy, mutta eihän se ehkä niin kuin kaikista levein materiaaliltaan ole se nippu. Hyvin Mariehamn on tuossa noin raapinut pisteitä sillä aika tasaisesti. Niin kuin sanoit, niin tasaisia pelejä se on pelannut koko ajan. Ja tietysti kun aina kun mennään sinne, niin ei siellä koskaan ole helppoa ja kenttä ehkä vähän pienempi, mitä meillä täällä kotona. Ja siellä yleensä aina on semmoinen niinku tiukka vääntö niin sanotusti. Mariehamn on kärjessä keltaisissa korteissa, tai ei ihan kärjessä, mutta siellä top nelosessa. Vaikuttaako tämä esimerkiksi jotenkin valmistautumiseen erikoistilanteiden kannalta tai muuta, kun tiedetään, että he saattaa rikkoa paljon? No ei, tämä nyt oli mulle uusi tieto, kiitos vinkistä, mutta ei se oikeastaan mun mielestä mitenkään vaikuta. Että totta kai yksi pelikielto siellä on tulossa, että patut on pelikielossa, että sen verran se tietysti vaikuttaa heidän toi korttimääränsä, mutta muuten ei sitä nyt ole mietitty sen enempää. Pedro, you have now played about 10 games of Finnish Veikkausliiga. How would you describe the league, as in football terms? It's a good league, very competitive league, and you have to be worried every game. Every game are strong, and there is high level in this league. Jussi just shared his views on the trip to the island. What are your thoughts about the away trip and what kind of opponent are you expecting? We are expecting a strong opponent. They lose the last game, but they are a stronger team, and we have to be worried because from us every point is important. We expect if to come here there and win the game. Okay, and one for you both. On match day, it's the second national football day in Finland. What are your thoughts about football day and do you have any special wishes for that day? Jussi can go in Finnish if you want. Hienoa, että on tämmöinen niinku jalkapäivä niinku olemassa. Se kertoo tietysti niinku futiskulttuurista ja muuta, että se on ehkä se niinku tärkeä juttu, että mitä muuta siihen, ei tietysti se on hienoa, toivottavasti ympäri Suomea
todennäköisesti pelataan aika paljon pelejä silloin ja kaikilla on se mielessä ja se on tietysti mahtavaa, että on tämmöinen niin yksittäinen päivä. Mutta futispäivä mun mielestä on joka päivä, että ei sillä lailla niin poikkea mun arkeen mitenkään. For me, I think it's important day and I have to respect this day. Okay. Onko medialla kysymyksiä? Yes, Jussi. Onko Joonas Vahtera mukana? Meneekö hän mukana Ahvenanmaan? Tänään ei harjoitellut, että katsotaan vielä, miten pystyykö huomenna harjoittelemaan. Että huomenna ratkeaa vasta. Ja Pedro, you missed the three first games for VPS. Could you tell us more about what kind of injury you had and how it was to see the first games from the side? It was very difficult for me. Don't play, but I have full confidence of my teammates, and they play good, and so it's not important. I don't play, but the team play and make the points, and was a sick problem, not a very physical problem, because of my I was sick. Yes, kysymys Jussille. Tässä neljän kauden aikana on nähty aika hienoja otteita joukkueelta, eikä on noustu ykkösestä Veikkausliigaan ja sitten ollaan voitettu pronssia. Ja nyt tällä kaudella ollaan taisteltu pitkälti koko tämä alkukausi niin ihan Veikkausliigan kärkisijoista. Että silloin kun lähdit vetää tätä projektia, niin uskoitko tällaiseen, että tällainen upea menestys olisi niin kuin mahdollista ja minkälainen fiilis tällä hetkellä on, että olla tuolla kärkisijoilla? No lähtökohtaisesti en tietysti uskonut, että oltaisiin tässä tilanteessa nyt mitä ollaan ja varsinkin miten viime kausi tietysti, niin olihan siihen poikkeuksellista edelleenkin mun mielestä, niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, viime kausi selkeästi ylisuoritettiin odotuksiin nähden ja totta kai niin tänä vuonna niin kuin periaatteessa edelleenkin tehdään sitä, että mun mielestä me ei edelleenkään olla seurana, ei olla niin kuin top 4 seura tässä maassa, että siinä mielessä, että jos me nyt siellä keikutaan tällä hetkellä, niin se ei ehkä pitäisi olla niin, mutta toisaalta se kertoo sitten taas jostain, että jossain asioissa me ollaan onnistuttu sitten taas paremmin kuin moni muu, että me pystytään niinku suorittamaan tällä, miten me nyt ollaan tässä aika pitkään suoritettu. Et se on tietysti ihan mahtavaa ja kyllä me totta kai nautitaan siitä joka päivä. Et tällä hetkellä on tietysti makea tehdä hommia tämän jengin kanssa, mikä on ollut jo pitemmän aikaa. Et kaikilla on semmoinen vahva luotto niinku siihen omaan tekemiseen ja silloin tietysti niinku se jokapäiväinen duuni, niin se on kans sillain nautinnollista, että tiedät, meillä on selkeä päämäärä tai selkeä juttu, mitä me halutaan tehdä, me ollaan niinku osoitettu, että se toimii ainakin toistaiseksi ja sen takia sitä on kiva tehdä ja kaikilla on semmoinen luottavainen fiilis, että niinku painaa vaan eteenpäin ja sitten vaan katsoo, mihin asti se riittää. Mutta sillä lailla tietysti tässä niinku koko ajan aika paineettomasti tällä hetkellä voidaan mennä. Sijoitus on tietysti ihan huippu, mikä asema meillä on tällä hetkellä liigassa, niin se on tietysti ihan huippu. Mutta ei se missään tapauksessa, niinku, se ei niinku, on niinku itsestäänselvyys, että näin se on, mutta homma nyt vaan toimii tällä hetkellä. Me nautitaan siitä. Siitä ollaan ainakin olla samaa mieltä, että tällä hetkellä kannattaa olla Vepsu-fani, eikö vaan?
eikö fani kannata olla aina mun mielestä, se ei niin kuin siitä kiinni, että meneekö hyvin vai huonosti, että tota, noin fani, jos sä oot jonkun fani, niin sä oot aina ja ennen kaikkea silloin niitä tarvitaan eniten, kun menee huonosti, että se on helppo olla mukana silloin, kun menee hyvin, että tota noin. Tällä hetkellä ainakin kelpaa olla Vepsu. Joo, varmasti kelpaa ja kannattaa olla ylpeä, mutta mun mielestä vepsulaisena kannattaa olla aina ylpeä Vepsusta, että tota noin, että hieno seura kuitenkin. Kiitos ja Pedro, as said before, you have played a couple of games here in Veikkausliiga now. Your role on the defensive line is very vocal and physical. How do you see yourself in the role of the defensive line, and how's the game has been with Mara and Mikko and Mika? I think we do quite well. We understand each other. We talk each other in the pitch and outside the pitch. It's kind of, I'm in the middle. I have to talk more with them because I have to speak in the pitch. But I think it's quite good. Thank you. Kick-off IFK Mariehamnin ja Palloseuran kohtaamisessa on V-Club Holding Arenalla Mariehamnissa keskiviikkona 12.6. kello 18. Kiitos osallistujille. Thank you for the participants. Tilaisuus on päättynyt. Kiitos. Thank you.